Eläinten kykykisa. Joe Hodgkinson ja tämä on painettu 2010 Mäkelän kirjapaino. Eläinystävät on ihmeissään, taitureita täällä etsitään. Lintupunainenkin huvikseen lentää lamppuun, lukee julisteen. Tuolla laulun voima ja testataan, sinne vahvoin siivin kisaamaan. Toiset lintuselle nauraavaan, miten pikkuinen sä oletkaan. Bändi suunnittelee soittoaan, lintutiellä kulkee suruissaan. Hilpeä on bändi eläinten, yhteisen me jaamme sävele. Läpi yön kun musisoimme, soinnut parhaat soittaa voimme. Bändi kun jammaa ja tahdissa hengaa, kohta myös yleisörytmissä svengaa. Äkkiä rummusta kajahtaa pamaus. Mitä kummaa, nyt katkeaa soitto. Karhu huokaa, jos tahdotaan voitto, on tähän bändiin saatava solistiksi lauleja. Kroko, käärme, karhu sekä leijona, joka bändiläinen vuorollaan solistina ryhtyy laulamaan. Grrr, naps, mrrr, ei kuulu laulua, vaan krokon suhinaa, käärmeen sihinää ja karhun murinaa. Kuuluu leijonamme karjuntaa. Nyt keksin, tässä krokon oivallus. Tehdään ihan oma ilmoitus. Kohta viestin puussa nähdessään bändi etsii laulajaa. Kuluu hetki vain ja joku koputtaa. Ikkunasta joukko kurkkii tulijaa. Oven avaa karhu suunnaton, näkee aivan pienen olennon. Lintu sanoo, laulun pistän paremmaksi, saanko tulla laulajaksi? Karhu ärjyy, mikset meitä usko, miksi? Olet liian pieni solistiksi, lennä heti tiehesi. Jonossa on monta laulajaa. Vaan kukaan tavoita ei melodiaa oikeaa. Bändi mielellä on apealla, silloin joku koputtelee verandalla. Outo muukalainen ovi aukon täyttää. Katsoo muusikoita vakavalta näyttää. Suuret on lasit ja pitkä on takki. Valtavat kengät ja pikkuinen lakki. Hän sanoo, liityn yhtyeeni soittoon, siivitän sen hienoon voittoon. Saanko astua sisään? Solistilla ääni heleä, rytmi keveä, musiikissa kaunis sävelmä. Rytmikäs on tämä biisi yhtyeessä muusikoita viisi. Laulajalta takki putoaa, koko salaisuuden paljastaa. Suuri eläinten on hämmästys, lintuystävämme, mikä yllätys! Lintu pieni punainen, ethän kaunaa kanna. Ivasimme sinua, vaan anteeksi nyt anna. Lintu sanoo, ette tainneet arvata. Pieni lintu, suuri laulaja. Liverrystäni siis kuunnelkaa, onko melodiaa kauniimpaa. Bändi odottelee vuoroaan. Kohta näyttämöllä kisaillaan. Vaan kun on aika käydä soittamaan, lintupelosta on suunnillaan. Lavalla se seisoo arkana ja pienenä, kamala on sillä koti-ikävä. Kauas pois se täältä haluaa, silloin bändi soiton aloittaa. Saa rytmi pienet siivet heilumaan ja lintu alkaa laulaa innoissaan. Yleisökin huokaa hyrähtää, kun lintubändin solistina livertää. Yleisö tanssii ja rytmissä hengaa, kun eläinten bändi niin raisusti svengaa. Yleisö nyt hurraa riemuissaan, on linnun pelko poissa, lisää soitetaan. Tuomaristo ylistääkin bändin taitoa, ei koolla ole väliä, kun musiikki on aitoa. Loppu.